Nyt on ensi ilta. Minkälaiset tunnelmat? Jännittää tosi paljon, vaikka mä oon nähnyt sen leffan, niin silti on kaikkea uutta ja jännää. Mikä sen jännittää? Ehkä lähinnä se, että mitä ihmiset tykkää ja kun kaikki niinku tutut näkee tämän leffan, niin varmaan niinku niidenkin puolesta. Oliko se eilinen yö sitten ihan kauhea? No ei, mä nukuin kyllä tosi hyvin. Onko tullut päästelty nyt tunteita, että itkettyä ja naurettua? Ja... No vähän, itse asiassa aamulla kun mä avasin meidän oven, sit mä olin sillä, että ei, nyt mun on pakko huutaa. Sitten mä huusin ihan täysin, menin nopea sisälle takaisin. Kyllä on vähän semmonen jännä meininki. Ensimmäinen ensi-ilta. Joo, näin on. Miten olette vaatteiden kanssa? Sä oot panostanut niihin. Joo, itse asiassa tää mekko löytyi Italiasta, kun me oltiin, ja sit mä olin kampaajalla, niin se meni jotenkin tosi hyvin. Ja sitten oli maakuntakierros tossa, pressikierros. Joo, me käytiin nyt maanantain Oulussa ja viime viikolla sitten Turussa, Tampereella, Porissa ja Jyväskylässä. Kerro vielä näin loppuun, että mikä sun kesän kohokohta on ollut? Kesän kohokohta? No, pakko sanoa, että varmaan nyt tää ainakin sillä lailla niin kuin energiatasolla tai sillä lailla. Mut kiitos sulle. Joo, kiitos.